Niin, juuri sen. Joo, johon me ollaan ajettu pitkän aikaa täällä. Niin. Oh. Ehkä just se aloitettiin. Joku muuhan voi pari vielä. 72 minuutes current session. 15 hours past 2 weeks. No ollut, toi viimeinen kisa oli jopa ihan hyvä, tai toi äsken. Ihan vas. Tällä kertaa Kraki musta lähtee. Joo. Tämä paska vaan pomppi uudestaan ilman, kun olisi pitänyt vähän jarrua. Ei tätä ole kyllä maavaralla seurattu. Juu. Se meni sitten. No niin, pääsin takaisin vielä. Eli no damage done. Joo, hyvin menee tuon minuutin seinien. Kääntyisikö tämmönen? Erikkalainen. Tossa on nyt semmonen katastrofi odottaa syntymistään tossa. Sekaan vaan vaikkei seiso. Joku teistä vielä kuolee. Lainat maan. Sinä oikein tapa. Joku osui seinään ja siitä lähti aika vitummat jätkää perässä. Aksel, mutta se on puhuttu. Niin mä olen siitä vaan ihan. Oho. Moi num. Moi. Kato, pääsin renkaille. Tämä kun mun auto on niin vinossa, et se ei oikein tiedä, että mihin suuntaan se on vinossa. Ajoin. Jos on kaikkien suuntaan vinossa, eli panseksuaali. Oho. Uninkki lumihiutalla. Se on niinku puutarhalla oli joskus sellanen repärin lappis, mikä tota noin juoksi silleen, että perse oli nopeampi kuin keula. Sit se juoksi kerran silleen kylki edellä mua polvitaipeen siitä tälle taakse ja veli siitä suoraan niinku selälle. Niin kyllä ikävä tuntuu suoraan ajoihin. Jee, yeah, seuraa. Jaakko Karkka, pidä mulle vähän seuraa täällä. Ai vittu. Otahan siis, mä turvaa väliä tässä, otan vähän, että kun mä ajan seinään, niin... Ai vittu. Siinä sulle turvaa väliä. Kuka se edes oli, kun siellä seinässä oli? Aleks. Mutta ei maailman nopeammin kierros. Noihin mutkiin vaan pitää jarruttaa yliaikaisen noihin herppineihin, niin pääsee kovempaan. Jotenkin oikein millään jaksa keskittyä. Ehkä tää peli tarvitsee kaljaa. On mulla kaljaa. Mutta onko sitä liikaa vai liian vähän? Kuljettajan kalibroita on kuitenkin tärkeetä. Se oli saatana yksi pitkäksi mennyt jarrutus ja ei sinäkin päästä. Mutta täydellinen aikaisemmin tää 4.20.